Hyvää päivää kaikkia, tervetuloa Pupun Nörttinokaksen pariin. Tää on tämmönen osa, missä mä näytän vähän kaikkea, mikä on jäänyt näyttämättä. Koska tässä alkuvuodessa on tapahtunut kaikkia jännää, mistä minä olen ehtinyt tehdä omaa videota. Ainoa, mistä ehdin tehdä videon, oli tämä webbikamera. No mutta joo, on tapahtunut kaikkea suurta, paljon hienompaa kuin toi webbikamera. Tämä en ole vaan jaksanut tai ehtinyt näyttää. Ja aloitetaan nyt vaikka sillä, että moni on huomannutkin kommenteissa, että mulla on uusi tuoli. Tää on tämmönen Ultimate. Mikäli oli mallinumero tässä. Tadaa! Mä tein videon tossa pari kuukautta sitten, että mä hankin OnePlus 3. Mulla ei enää ole sitä. Nyt tämä kamera, mikä minä kuvaan, on OnePlus 3T. Jee, minä päivitin siis siihen T-versioon. Ja minne minun vanha OnePlus 3 meni? No Allusio osti sen. Allusio vaihtoi myös Applesta Androidiin. Yes. Tää on siis se Allusio kännykkä. Mä pöllin sen äsken. Hiljaa! Ja yksi juttu, mikä mut on pyydetty hämmentävän paljon, niin on se, että kaikki haluu tietää, millainen on mun gaming setup. No niin, let's see. Tossa on siis toi pelituoli. Sen mä näytinkin jo. Mistä sä aloittais? Täällä on jonkun verran tavaraa. Okei, tässä mun tää pienempi näyttö. Mä en edes muista, mikä tää on. Tai joku Packard-peli, mitä ei edes myydä enää. Full HD, 60Hz päänäyttö on tää Predatori, mikä on 144Hz G-Sync. Ja täällä ylhäällä on tää hieno My Little Pony -tarran takana on tää. Tarkennappa siihen nyt. Kiitos. Tää on uusi webbikamera. Mä en sitten muista, mitä mulla on. Joku kreatiiven kaiuttimet, joo. Hienot. Tuolla on niitten passokaiutin. Tää on mun erittäin hieno 1 TB ulkoinen kovalevy. Päivitetty tarroilla. Kaikilta suunnilta. Tää on ollut mulla aina oikeesti tää nurkassa. Tänne mä alun perin kuvasin mun kaikki videot. Tää on jäänyt vähän turhaksi tänne taustalle. Perus Xbox-kontrolleri. Yes. Enpä mä sitä paljon käytä. Johonkin Geometry Dash ja Rocket League. Tää Huawei 4G-mokkula. Sen avulla me lataan YouTube-videot nopeasti. Ja lataan kaikki pelit nopeasti. Mut se ei oo niin vakaa. Tällä ei pysty pitää servereitä. Sen takia meillä on myös toi modeemi. Ja mä pistän tuolta seinän kautta sitten sen LAN-kaapelin tähän koneeseen. Jos tarttee, en mä kyllä sitä kauhean usein tarttee. HyperX Cloud 2 on mun kuulokkeet nykyään. Tässä on mun hiiri, ollut hemmetin kauan sama. Razer Naga 2012. Toiminut yllättävän hyvin. Alkanut vähän reistailemaan tää rulla nykyään, mut kai se pitää sit jo päivittää. On ollut semmonen hitto 4 vuotta tää sama. Joo, tässä on tää, mikä mä myös on näyttänyt Nörttinurkassa. Blue Snowball. Ja siinä tämmönen hitsi Kiinasta ostettu popfiltteri. Todella hyvä. Mun mielestä tää koko setti tässä todella hyvä äänenlaatu tulee. Vaikka istuisin täällä kaukana ja se mikki on tässä edessä. Se ei näistä tappaa näitä ääni täältä taustalta. Sitten saa mun näppäimistä. Jotkut on valittanut, että tää on vähän huono, mutta mun mielestä on ihan hyvä. En mä tarvi mitään semmoista Lady Show näppäimistöä. Tää on SteelSeries 6 GV2. Perus tämmönen mekaaninen Cherry Blacks kytkimillä varustettu. Ei mitään taustavalaistusta, ei mitään hienouksia. Perus näppis, kestävä. Kissamukis, live. Mä käytän aina näitä kissamukeja. Oliko siinä nyt kaikki? En mä ymmärrä, minkä takia teitä niin paljon kiinnostaa, missä mä oikein pelailen. Tämmönen se on. Jos tän pöydän alkaa kattoo, niin tässä on mun piatsikkani. Retro Romu. Romumu. Lumimies. Niin, mulla on tässä 4 konetta sä nurkas. Oh yes. Tuolla hyllys, tuolla on vielä läppäripuuro. Se mun alienvaari läppäri. Eikä siis mitään magneettitaulu, missä lukee kaikkea hienoa kirjaimilla ja ihan turhaa. En mä tiedä. EV-pehmoilut. Kurkataan sitten mun pääkoneen sisälle. Joitakin kiinnostaa komponentit. No, E2 on tietenkin sivupaneelissa. Vihreä leditanko, mikä on hienolla teippivirityksellä kiinnitetty siihen. Aivan sama. Tässä edessä on 2 vihreää tuuletinta. Ja täällä on vihreä oma tekemäni ledi palanen. Vihreä teemainen ulkoa tämä kone. Sisältä paljastuu kuitenkin punaisia osia. Outo väriteema, mutta sellainen se nyt on. 2 TB VD Black.
240 gigan Intel SSD, HX850i Power Supply, Corsairin H55, CPU-kuuleri, kuulaamassa i7-58-20K6 ydinprossua, 16 gigaa DDR4, mä varmaan päivitän nää seuraavaksi. Tämä näyttis. Ne, ketkä on seurannut tämän Nörttinukka-sarjaa, niin kyllä tietää, että tää on eri, mikä mulla on ennen ollut. Kyllä, tämä on GTX 1070. Elikkä siis, mulla ei enää ole GTX 970, vaan mulla on nykyään GTX 1070. Jee! Ja se on ollut siellä nyt pari viikkoa jo. Mä en saanut sit aikaan videota. Mutta nyt tähän näin. Mä kuvasin silloin kyllä sen asennuksen joku 3 viikkoa sitten. Pistetään se pyörimään. Kyllä teitä varmaan silti kiinnostaa se asennus, vaikka se onkin tosi huono kuvanlaatuinen video. Tadaa! Siinä se on. Thank you for choosing MSI product. Oh, kaartaa iso ja painava. No niin, sit vaan. Static packi auki. Ja sieltä näytti se sille. Huhhuh. No niin, tässä on koko vertailu. Tää on mun edellinen GTX 970, joka nyt väistyy tämän 1070 tai 1070 sarjalaisen edestä. Tästä nähdään, että tämä on 3 pienemmän tuulettimen omaava. Hiukan pidempi. Tää on niin paljon korkeampi. Se on 2 megakokoista tuuletinta. Tää on ihan hiukan lyhyempi. Eipä siinä muuta. Nyt vaan tämä kortti koneeseen. Ja tämä menee Alluusiolle. On tääkin aika suuri päivitys Alluusion vanhasta GTX 670. No niin, tämä uusi näytti sopii täydellisesti minun komponentteihin punamustaan närimaailmaan. Kyllä, kyllä. Vanha näyttikseni oli sinimusta. Ei mahdu. Ei mahdu. Onko se muka niin iso? Näytä sen. Paljastetaan näyttis. Tattata. Se mahtuu juuri ja yes. Se mahtuu niinku... Just, se mahtuu juuri. Siinä ei oo yhtään. Tää metalli on se täällä, niin se jää niinku... Osuutta. Meidän pitää pujottaa sinne, se menee. GTX 670 lähtee pois nyt Allun koneesta. Ja tilalle tulee minun vanha GTX 970. Vähän muhkeampi. Hiukan. Ja sit tossa on tämä... Se oikeesti menee tän just. Mä olin silleen heti kun mä näin tämän, niin ei. Tää pitäis olla kaikki johdot täydellisesti, että se mahtuu. Ultimaattinen ruuvi action. Yay! Ei näyttis. Sä olit vielä niin nuori. Tosi nuori. Kiitti kun tulit tämän nörttinurkkaosan pariin. En kyllä tiedä minkä takia tein tämän gaming setupitun, koska varmaan parin kuukauden päästä tämä on jo väärin, koska olen hankkinut sulle uutta tai vaihtanut jotain juttuja täältä. Mutta kiitti kun katsoitte, tavataan seuraavassa nörttinurkkaosassa. Moro!